Hi guys, Pete here. Hope you're all doing well. It's time for another speaker blowout video once again. Interesting makes that this video is filmed actually 5 years ago and we have never published it. So it's just unpublished and newly edited. And yeah, my son was 6 years old when this was filmed, and we really did it first time ever, and you can see it from the video. It's a lot of hassle and fuss and everything, but it's just normal for us. And you have to remember that Arne is only 6 years old, so he's like putting in effort and doing funny stuff. But yeah, let's go to the video. And as a small disclaimer, you will definitely notice the broken wall besides the aquarium. Our kitten was just arrived. We had her like a couple of months when this was aired, and she ripped or torn the wall. It's just wallpaper, and you can see the insulation from the wall in the video. So when this was shooted and I started editing it, I noticed that, oh my god, the wall is broken, and you can definitely see it. But you know, you cannot undo the speaker blowouts and start shooting again and repair that wall before doing that. So I'm really sorry, but you're really going to notice the wall, and I'm really sorry for that. But without further ado, let's go to the video. Pete, Pete Soundtarakalta moi! Tässä on mun poika Arni, ja tänään meillä on vuorossa kaittimen poltteilun video. Eli tää on kooste pätkistä, mitä me ollaan tässä kuvattu pikkuhiljaa. Ja yritettiin aikaisemmin kuvata yhtä versiota ja se menikin pilalle se video. Ja sitten yksi kamera lakkasi kuvaamasta, joten uusi yritys. Joten meillä oli mun puhelin pätki. Se pätki, joo. Ja sitten pistää terveiset englanniksi. Hello, this is Pete from Pete Sound Garage. Today we're going to make an own speaker blowout video. We tried this before, but we just failed it because we didn't have enough of power in our amplifier. And we greet Garrett Clarge from Canada because you have inspired us to make an own video. So my son here is 6 years old. He loves your show. So keep up the good work, man. We appreciate it. So this is our turn to make a speaker blowout video, and we are going to begin now. Ja sitten suomeksi. Elikkä ensimmäinen yritys, eli tää on tämmönen kuin SPL:n Pro autokaiutun. 100 wattia, 4 ohmia. 100 wattia. Ja se on aika surkea, joten pistää vahvisti töihin. Mikä tässä on vahvisti töihin? Ja pistää tosta vaikka 70 Hz ja sit lähdetään kokeilemaan. Yrittää ottaa savut irti. Kuuluuko mitään? Jep, puoli. Kuuluuko mitään? Haloo? Lää toi päälle. Se voisi olla hyvä olla päällä. Haloo? Noniin. Noin pitäis lähteä. Lähtee. Pistääks 50 Hz vai 60? Noniin. Heilu heilu. Heilu. Oho, nyt alkaa olla liikettä. Ei vielä palo. Ei. Olisiko se kuitenkin 70 Hz? Noniin. Tää mukaan kestää 100 wattia. Tästä tulee 2,5 tästä vahvistimesta. Noniin. Vielä se liikkuu. Haisee kärrylle. se meni siinä. Vielä yrittää rahistella. Noniin. Nyt oli karatari. Se muuten lähti aika nopeasti. Nyt se karahti. Se oli ensimmäinen. Joo. Rikotaanko tuo nyt? Ei. Otas mä kokeilen vielä. Joo. Se muuten palo. Palo! Otetaanko seuraava? Ei enää, kun rikotaan nyt toi. Ei sitä rikota, kun tää on palo jo. Ei sitä rikota enempää. Se palo. Mitä sä meidät sillä vielä tehdä? Vielä valottaa tällä. Annat se pioneeri. Yhden semmosen pioneeri. Pamahtaa se. Mä pidän korvissa kiinni, kun se pitää niin ilmeisesti. No mä tein siinä moka, koska mä säädin sen tosta noin.
Säikähitsä. Mä oon hirveästi korviin. No se räpsähti vähän se, iskä pyytää anteeksi. Se ei ollut tarkoitus tehdä noin vahvasti, mutta se oli, tossa tabletissa oli noin volumet mennyt pienelle. Nyt sä näet kun se pomahtaa, ei se pidä tuommoista ääntä enää. Se on. Ei se pidä. Lehdissä on niin kova, että se pitää tälleen. Ei sun tarvii. Tää ei pidä semmoista korkeata ääntä. Katsotaan. Sitten jälkeen rikotaan se. No mitä sä rikot tästä? Niin kun se Sehän on koitti pala. lopuksi, että se repii sen. No sä voit repiä, mutta ei sillä ole väliä. Tässähän nyt ei ole paljon revittävää, kun sä oot repinyt sit ne pölykupit irti. Niin, mutta mä revisin ne koko kartion. Noniin, tossa. Siinä. Sit lähtee. Se on 70 Hz on päällä. Joo. Vahvistin käyntiin. Nyt se kattoo. Oh. Hurjaan, soitteko? Kato savua. se oli siinä. Sieltä tuli puhekelaan joodot pihalle. Ne tuli pihalle sieltä. Nyt haisi. Nyt saat pistää sen rikki. Joo. Joo. Tää rummeissa mitään. Joo. Mitä mä täältä löydän? Oota. Hirveet kärry sieltä tuli. No niin tuli. Hyi! Mä kyllä sanoin äiti, että täältä tuli hirvees kärry. Tossa. Yö. Varmasti. Se on hirveet kärry. Se on ihan hirveet kärry. Onko se lähtee heti? Oho, kato. Mm. Savua Sieltä vielä. tulee savu vieläkin. Jos tästä nyt rikkoa, sä voit rikkoa sen myöhemmin. Pistää noin yhteen kasaan, sä voit pistää pilkkoa sit siellä. Otetaanko toinen elementti? Noniin, minkä sä oot seuraavaksi polttaa? Joo, paljon. Mikä seuraavaksi? Tää. Onks tää se? Oh. On. Noniin, kokonainen kaiuti. Taas vähän pitää nenästä kiinni ja korvis kiinni. Tää on se ihan hirveelle kohta. Ei se olisi bassa vaan, ei se. Hirveet kärry tosta pioneerista tuli. Niin tuli. Tuu tännemmäs, kun sä et näe videolla muuta. Se ei ihan hassus paikkaa. Saatte vieläkin se kärry. Hirveet kärryt nousi. Hurraa! Mutta tätähän sä oot halunnut. Noniin, sitten. Valta kun olet halunnut joka päivä. No niin, Tää on nyt kivaa. sä pääsit töihin. No niin, sitten lähtee ton JVC:n tämmönen satelliittikaiutti, eli kotiteatterisetti. Näyttää surkealta. Tästä on toi mikähän se nyt on, etuverkkoon purettu. Ja kun mä näen, että siellä on ruuvit, niin se on vähän ruumasti irrotettu, mutta joka tapauksessa annetaan mennä, 70 Hz, vahvistin päälle. Ja sitten annetaan mennä. Lähti jo liikkeelle. Ota käteensä. Haisee jo. Siinä se meni. Savut nousi. Oh. Ihan hirveä haju. Mikä seuraavaksi? Tämähän on hauskaa. Joo. Kyllä äiti ihmettelee, että hajutaan. Haju ei mun enää. Tää. Täältä tulee vieläkin savua. Tästä tuli ihan kivikova. Tästä tuli ihan kivikova. Näet, se ei liiku yhtään. Hirveän rutina vaan kuuluu. Niin, sieltä tulee savu vieläkin. Sitten tää.
sekö? Mikäs tää oli? Tää on jostain... Niin tää on JVC Support-elementti. Tää on se sama satelliittikoitiryhmällä, kotikontorisetti ja JVC Support. Se on tuo, jota on tekee, tää oli diskattu tossa. Onko se toi pakettikaiutin? On. Okei. No niin, pakettikaiuttama elementti. Ja se saa kyytiä nyt. Ja hirveä käry. Joo. Mä opin sen kauempana. Ettei tuu käryä. Laitetaan noin nipsut kiinni, että johto pysyy paikallaan. Edelleenkin puuttunut haueleuvat, eli Niin seuraavaa videoa. pilkkomaan ja rikkomaan. Seuraava video täytyy muistaa haueleukan johdot laittaa. Vähän helpompaa kuin tää jatkuva nypeltäminen näiden johtajan kanssa. Tosta noin. Kiva käry. Se on kiinni. Ja 70 Hz jatkuu. Sama signaali. Eikö joku toinen hertsi? Haluatko sä nyt vaihtaa? Mikä se sitten laittaa? 60, 50, 20? 20. Okei. No se ainakin näkyy varmaan se 20. Okei. Vahvistin päälle. Sitten mennään. 20 Hz. Kiva päpätys kuuluu. Oho. Noin. Se oli siinä. Savu nousee. Ja asia muuten aika pahalle. Joo. Naps. Yök. Pidä nenästä kiinni. Pidä vaan. Otetaan Seuraava. seuraavaksi tää. Hei. Tappu hei. Tämähän oli hyvä. Haluatko ihan varmasti tän rikkoa? No, hei. Älä rikko hyvää. Semmoiset surkeat voidaan polttaa. Otan sen pioneeri. Nyt, joo, nyt se menee nätimmin kuin viimeksi, koska nyt ei tapaa sitä räpsähdys tohon noin. Kun iskä mokas sen ekan kerran, niin otas toi. Nyt sä näet, se savuttaa tossa. Body hole. Täällä on tosi herkät kuut, niin se pitää aina korvista. Korvista pitää aina kiinni. Hyvä. Katsotaan tuolla kuvaa vielä. Toi kuva ainakin vielä. Ja tääkin taitaa kuvata vielä. Hyvä homma. Sitten jatkuu. Jatkuu koritke. Ollaan 4 saatu. Joo. Rikkeleitä. Nyt on 5. Numero 5. Ei kun 3. Ei kun 4. Joo. Neljä. Kyllä Nyt on viitonen. ihan oikein vasta. Varvasin. Et kun sä tiesit, sä et arvonnut, vaan sä tiesit. Eli toinen pioneeri. Eli tää on numero 2. Eli tää on siis ihan outo kaiutin. Ja pioneerin, mitähän tääkin oli? Mitä tässä sanotaan? 100 wattia. Okei. 20 Hz. Pioneeri. Antaa mennä. 20 hetkiä pioneeri. Ei varmasti kestä 100 wattia. Ei. Hetkellisiä ehkä, mutta tää on kyllä jatkuvia, että ehkä 50 jatkuvia. Tää haisee muuten jo lämmenneelle kuparille. Lisää teho vaan. Haisee lisää. Nyt se alkaa lämpiä. Savuttaako se? Nyt se savuttaa jo. Se on rikki. Savuttaa. Savuttaa. Box! Puekkelat. Joo, ne lähti. Hitsi. Hitsi toi haisi. Mut sähän halusit tätä. Uah. Tää olisi aika pahalle. Ja kyllä, se oksens puekkelon johdat tohon kaikki nippuun. Ihan kova tuli. Mitä seuraavaksi? Ja sitten kaivossa ottaa. Ei tätä. Onko se nyt pikku roskia, niitä semmosia roskia? Just noin tollasia jotain. Tää. Hei, mutta eikö toi ole ihan hyvä? Joo. Sehän oli joku sen suppori elementti. Onko sulla jotain pieniä? Tommosia roskajuttuja. Ota tää hitsi roska. Se? Tää on myös semmonen ihan hitsi roska. Oh. Tää oli josta. Mistähän tää oli? Toi siitä, tosta toi pumpilokotelo. Se Mikä oli? Logitechin.
Logitech, onko se Logitechin suppari? Joo. Joo. Eli Logitechin supparissa tämmönen elementti, siis tää on ehkä, mitä 5 tuumaa? 4,5. Joo, tässä 100 tuumaa kuulee oli se toi vahvistin, niin toi heti kärähtäis. Tossa on plussa. Tossa pussa. Laittais kiinni. Toi heti kärähtäis. No tää kyllä varmaan käyttää aika nopeasti, mä luulisin. 20 Hz. Tää on semmonen, että se ei pysty edes toistaa sitä kunnolla. Se vaan liikkuu, mutta se ei pysty ehkä toistamaan kovinkaan hyvin ainakaan semmosia taajuuksia. Katsotaan. Nämä on ruvat elementit. Nämä on ihan kauheat. Nämä on siis tietokone kaitijärjestelmästä. Tämä on Logitechin satelliittikaittimet ja Logitechin suppari. Tämä on Logitechin suppari-elementti. Ja odottamissa että aika surkea on. Ollaan testattu ja koekuunneltukin. Nyt annetaan sillä kyytiä. Annetaan mennä. 20 Hz. Vai vaihdetaanko? Tosta. 20 Hz vaan lähtee. Lämpiä, vielä toimii ihan hyvin. Haisee. Laitaks lisää tehoa? Että se kärähtää. Mikä siellä vielä räpisee? Se pitää vielä ääntä. Jää vähän isot puhekkeella jumiin. Tää alkaa vähän purkautua vissiin. Ei oo rikki vielä. Aika kestävä. Oh, miksei se mene rikki? Se ei edes mene rikki. Mikä sitä vaivaa? Se ei edes mene rikki. Ihme! Maailmanloppukone. Se vaan jatkaa pörsämistään. Laitettiin irti johto. Ei. Nytkö se hajos? Nyt se hajos. Eikö nyt sit irti johto? Laita se johto uudestaan kiinni. Ja onpa ihme. Mä tiedän mikä elementti. No, Ota kun sitä rutisee jo. Tää on ihan kuuma. Joo. Tää. Ota. Kautta. Joo, ota. Ota mä kokeilen vielä, että soiks tää. Vahvasti jos se laittaa päälle. Liikkuu. Miten tää on mahdollista? Nyt se hajos. Yes! Mäkin koilu vielä. Tapa niinku pohjaa. Nyt se on. Se voi ottaa vaikka irti. Joo, se hajos. Se on siinä. Sitten tulee tää. Oi, kokeile miten kuuma se on. Siis ei se polta näppejä, mutta kokeile. Se lämpös. Tosi kuuma. Oh.
pamahtipuut ovat tosi roskapönttö. Oh. Kyllä se kesti kauan. Se yllättävän pitkään sinnitteli. Joo. Sitten mikäs tää on elementti on? Oota, mä avaan nää johdot, katsotaan. Mikäs tää elementti on? Se on tuollainen pieni. Tää on semmonen Logitechin toi. Niin me se supparielementti Se on poltettiin jo. se pieni satelliitti. Joo, se supparielementti poltettiin jo. Tuolla. Tämä joudun säätää tän Joo. Noin. Ja aloitetaan vaikka tällä. Oo, siinä on valot. Onpa hieno. Näkyykö liikettä? Laitaaks? Kyllä muuten pärisee. Laitaaks lisää tehoa? Mä laitan tuon hiljemmalle, että täältä saa ne täysille. Noin. Ei vielä. Nyt ei käy. Nyt. Ja savu nousi. Kärähti. Kyllä. Sinne meni. Nyt voidaan rikkoa. Nyt saavat rikkoa se jo. Joo. Mut otetaan seuraava kaiti. Se on palannut. Se oli palannut. Tuossa seuraava. Joo. Se meni sinne. Se lähti sinne, kun kohdittelit heittelee ja... Ei oo klaritkin, kun se ollaan me. Me ollaan pelkästään me. Sitten tämmönen pieni roska. Pieni roska. Kumpis näistä on? Toi on plus. Ihan Toi roska. noin. Joo, katsotaan. Ihan että sieltä hillitön roska. ota kosketusta runkoon. Noin. Ja miinus. On siinä. Ja sit mentiin. Tuolla se kärrylle. Katsotaan miten päin me saadaan se tähän kaikkein Kerro se parhaiten. helposti kyllä savut. Mä luulen kans. Katsotaan miten se Se on niin lähtee. pieni ja mauton. Niin on. 70 Hz edelleenkin signaalina meillä. Haluatko sä rikkoa se pölikupin tosta? Joo. Käy saa ruuvari. Se on tossa maassa. Kuppi irti. Kuppi irti. Yes. Mä pidän sit kiinni. Kuppi irti. Noin. Noin. Okei. Okay. Nyt on irti. Älä Joo. vielä laita. Ja sit nää poistot pöydältä kaikki. Joo. Nyt. Katsotaan tuleeko kärryt. Noin. Pikku pöhäyssavu tuli sieltä. Se on siinä. Yes. Saisi ihan normaalille savulle. Kyllä sekin haisi. Tää Onko se- tosi ei, tee. mahdottoman pieni. Okei, no tässä ainakin näkee selvästi, että mikä on plussa ja mikä miinus. Sitten ottaa pölikuppi taas irti. Siitä voidaan ottaa jo. Ota hetki nyt, että Kaikki saan sen ottaa ensin aina kiinni. kun me käytetään kusulta. Se on tosi ruot. Meillä on vielä noita tosi paljonkin vielä. Kyllä niitä riittää Ota hetkeksi. Y, K, K, N, 5, 6, 7, 8. Noita mahdottoman rumia. No niin, otas ruuvari ja otas tää pölikuppi veke tosta. Kuppi irti. Taas piti hakea kuppi irti. Aika korkea pölikuppi tässä on se. Niin no, kaiva irti se vaan siitä. Älä niin syvältä, että se... Joo, hyvä. Saat sen nyt käsin siitä pois.
Repee vähän turha pitkä. Se on tommonen keskikartio. Ehkä se riittää. Kokeillaanko nyt? Semmonen pojan elementti. Vahviste päälle. Heti tuntuu värinää. Vahvistin kalkko humiseen. Ei kovin kummasta tehoa tarvitse, että palaa. Tjup! Ja pikkupyhäs savua. Se on siinä. Se oli kans nopea. Tosi nopea. Ole heitä. Heitä vaan. Mitäs sitten? Oi tää on tosi mahdottoman pieni. Noniin. Se on tämmönen. Joo. Se on kans tämmönen aika perussurkeen elementin olonen. Laittaa kiinni ja Joka on semmonen tosi mahdottoman ruma. No tää on kyllä joo. Sitten tulee liikettä Nää on sinne. liian isot nää. Tähänkin. Pitäis olla paljon pienemmät. Mä löytän nyt tosi Mä oon pieniä. ilman pienen. Äläkä tosta. Noniin. Ota se pölykupi irti. Otat se pölykupin irti. Joo. Muistan koinen, kun mä... Perus. Se varmaan riittää, että siinä on reikä. Jos ei se lähde siitä irti. Toisten tämmönen. Joo, noniin. Vie se. Liikettä. Vähän enemmän liikettä. Oho. Kipinöi. Sieltä tuli savu. Piti muuta aikamoista meteliä. Mistä nää tuli? Muistat sä yhtään? On noista. Se kesti aika paljon. Ja haisee kärry. Se haisee aika pahalle. Oi. Pitäis vaiheessa tällainen miiruma kaiu. Oliko ne niitä äskeisiä, mitä löytyi? Tää oli se Creativen sarjasta. Tämä näin. Joo. Se on noita sarjassa. Joo. Kokeillaan mitä tää sanoo. Ei oo läheskään yhtä hyvä kuin se äskeinen. Se äskeinen kesti kyllä aika paljon tehoja. Jout oikeesti vääntää nuppi. Noniin. Tästä kreatiive, pikku kreatiive. Siirrytään sitten vähän tonne musta. Noniin. Oh. Nytkö jo? Nytkö jo? Oh. Älä nyt viitti. Joo. Aika vahva. No se ei kyllä paljon vaatinut. Se ei mitään paljon vaatinut. Sä et irttanut sitten edes pölikuppiin. Noniin, seuraava. Oi se on. Jää. Tää sama, mutta nyt muista ottaa pölikuppi irti. En mä sitä tee. Sinä teet sen. Ota siitä nyt samat ja irti sen. Ennen kuin mulla otan johot kiinni. Tossa. Se on tosi... Tjup, se menee ainakin pohjaan. Sitten revit sen irti. Tuon ihme korkea reunus siinä onkin. Se on varmaan se puhekela jotenkin kiinni siinä, että se on noin korkea. Joo. Noniin, laitas kiinni. Kummin se oli? No ei sillä oikeastaan ole väliä, miten tästä tulee. Sä laitoitte saman, miten se oli. Joo. Noin. Ja Sitten sieltä lähdetään nousee taas savut. liikkeelle. Joo, eiköhän se nouse. Sitten katsotaan mitä tapahtuu. Tietty elementti. Se on ihan tietty. Joka. Annetaan se lämmetä rauhassa, että sieltä tulee savut.
Kuumenee koko ajan. Noin, tjup, ja sit Se vähän tuli savua. tulet! Tuliko? Tuli! Oho, Se syttyi. Jäi semmosia... en mä nähnyt, kun se oli musta poispäin. Ei, se tuli... Sieltä tuli semmonen... Sinne vaan, hei. Noniin, seuraava. Olis tää. Noniin, kokonainen kaiutin. Yes. Tää. Logitechin satelliittikaiutin, sitä me yritettiin viimeksi polttaa, mutta mehän kävi silloin, että me loppui, tai siis yksi kamera lopetti kuvaamisen, niin nyt jatketaan tosta. Nyt jatketaan. Annetaan sillä mahdollisuus, heti kun mä saan tonne leukojen väliin. Noin, Toi kyllä mahdottoman ruma. plussa. Saanko mä tonne väliin mihinkään? On niin pieni toi johto, että vähän jostain saisi haukkaamaan kiinni. Mikä toi on? Mitä tässä pyörittää? Siinä on se toinen kulma, mikä nyt ei ole käytössä. Saaks vaan pyörittää, miten kovalle se laitetaan? Joo, saat. Oota hetki. Älä vielä. Tää mä en saanut sitä pysymään tuolla. Noniin. No kato, että toi näkyy kamerassa. Noin. Ja mä laitan nyt sen päälle. Noin. Nyt sä voit ruveta kääntää. Sä menet sit kameran tielle. Noin. Oot sä? Katsotaan, tapahtuuko tästä mitään. Olis kyllä se nyt jo aika kovaa kyllä. Musta tuntuu, että tää saattaa riittää. Tekee aikamoista liikettä. Kato ääni jo. Se kuumenee. Laitas vähän lisää. Se on sen yli sen kestorajan jo. Ootas mä kokeilen. Haisee muuten. Joo, ei se tapo enää mitään. Se on siinä. Rikki meni. Siinä. Se oli nopea. Se oli tosi nopea. Jee, sinne. Sinne meni. Sitten ruvetaan pieni keskiääni. Joo, no tää on aika mini. Okei? Sitten toi pieni. Otas tästä pölkupi irti. Joo. Noin. Hei. Se pitää vähän pöksäyttää sitä kovempaa ton ruuarilla. Tuliko siellä reikä nyt? Ei. Tässä suurissa että sulla on reikä siinä. Se varmaan riittää, että on pienikin, että sit tulee saavut tulla. Annas mä kokeilen. I find out. Ota kuppi irti kokonaan. Oho. Lähti siitä aika iso pala, mutta se lähti nyt kokonaan irti. Noniin. Hyvä. No, tää on tämmönen mini. Tässä ei kyllä tapahdu yhtään mitään. Miksei? Onko se niin matala, että se ei pysty toistamaan, sit tulee vaan savut suoraan. Kärähtikö se? Se taas kuule kärähtää jo. Musta tuntuu, että se ei pitänyt mitään ääntä. Nyt se... Tuommoista ääntä se pitää. Se taas palaa. Ei se... Se on palannut. Ei siinä oo mitään. Se oli siinä. Tulee siinä. Se ei pitänyt minkäännäköistä ääntä. Se lähti. Kun tää ei pysty toistamaan semmosia taajuuksia, niin... Se haisee. Haista. Se on palannut. No, kyllä. Kyllä. Se meni siinä. Se oli entinen. Seuraava. Mitäs sitten? Tämä. Näyttää hyvältä. Kuppi irti. Missä se ruupas? Tää. Se on siinä lattialla.
Tässä näkyy vielä, mihinkä mä sen kytken. Tässä on kuppi. Joo, tossa irti vaan siitä, niin. Mä tipun tästä. Älä tipu tuolilta. Ja mä saattaa. Näytäpä mulle. Tässä vaikka tosta. Ei. Tää on Sille- tämmönen muovi. Rämpylä. Anna voittaa sen. Ota. Se lähtee kyllä vähän liikaa siitä. Pidetään se vaan, että se on reikä siinä. Ja napata sitä nyt, ettei me se rikki se elementti. Tulee savu siitä pienestä kolosta, niin sit se näkyy varmaan siitä. No niin, sit lähdetään liikkeelle. Lähdetään liikkeelle. Joo. Tää on aika paha ääntä. Ei kärähdä. Ihme kestävä. Nyt. Noin. Se ei oikeesti kärähti. Kyllä. Ja kauhealla äänellä. Aina. Aika pahalle. toi haisi aika pahalle. Ei se mitään haittaa. Niin ne, no jotkut haiseekin. No mitäs meillä on sitten? Kokonainen kaiutin. Tästä teet. Kato, että saaks tän auki jollain. Oliko me niin, että yksi oli purettu? No kokeillaan soittaa tää kokonaisen kaiuttimella. Ei se mihin menoa haittaa. Sitten rikotaan, onko se on valmis. Niin, katsotaan minkälainen möyly sit saadaan aikaiseksi. Heti kärähtää. Meinaat sä? Tää. Mä luulen kanssa. Tää. Se ei kauan jaksa taistella. Ei mitenkään. Ei. Mulla on nyt hankaluus saada, kun tää on liian isot nää hampaat tässä näin. Niin vaikea saada johdon päästä kiinni, kun tää on liian isot puristimet tähän näin. Mm. Johonkin leuan väliin kun sais. Nyt se jää kiinni. Sitten toi. Jääkö se kiinni? Jäi. Noniin. Matsuin satelliittikaiutin tietokoneeseen. PC-piipperi toisin sanoen. Kuuluu. Oliko se siinä? Oli. Se ei paljon jaksanut taistella vastaan. Sinne meni. Meillä on niin hyvä vahvistin, että eihän noihan ei jaksa mitään. Eikä. Jotta. Joo. Otan pölykupi irti. Ota vaan. Noin. Sekö on siinä? Noniin. Laitetaan kiinni. Mä otan ruuan tähän. Joo, se saa olla siinä. Siinä on plussa, tossa Tosi miinus. ruma. Tää on vähän semmonen joo. Ei se haittaa. Se kyllä varmaan kärähtää silti, vaikka se olisi kuinka ruma. Noniin. Tossa. Lähdetään liikkeelle vahvistin päälle. 70 Hz edelleen päällä. Eikö joku toinen hertsi? Joku toinen. No vaihdetaan. Minkä sä haluat? No. 20. 20. Noniin, 20 Hz. Pientä väpätystä näkyy. Näin pieni kaiutin.
yrittää soittaa 20 Hz. Tuo näkyy itse asiassa videollakin. Tuo itse asiassa savuttaa jo. Savuttaa. Kärry nousee. Kyllä. Ja haisee ihan kamalalle. Joko? Kovasti tekee töitä. Rats. Vielä yrittää. Räpisee. Kärryää. Tsup! Sieltä tuli tulet. Ja sieltä tuli kipinät. Juu, kyllä. Aika hieno. Se on siinä. Nyt niitä voi ruveta pilkkomaan. Kyllä. Oliko siinä kaikki? Onneksi oli. Noniin, hyvä. Olemme tehneet työmme tältä päivältä. Olemme tehneet työ tällä päivällä.